Mene vittuu. Helvetti, joutuu varmaan huomennakin Hallanvuoron takia valvomaan. En minä ole 3 viikkoa nukkunutkaan, mutta kai se nyt mennään samalla silmillä. Älä sinä näitä vaijata laatikota tänne tuo, kerrätäätte sen ennen kuin sä näet tänne tuot. Painu vittu! Tuu saatana. Ei perkele kyllä et vaan oo Elialaatikkois kerännyt tuossa ajassa kun sä sen yhdessä sait. Painu vittuu saatana. Huomennakin Hallanvuoron takia valvomaan. Minä olen 3 viikkoa nukkunutkaan, mutta kai se nyt mennään samalla silmillä.
Haista vittu! No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, mehän vittu jo. No hei vittu, miten sä tätä paskaa juot? Eihän toi on vittu mitään. Tottahan saatana saa joken paskahuussit ihan tarpeeksi. Juo sinäkin kurjala. Saatana!
Jumalauta! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Voi vittu. Me vittuu. Tää yks kyrvän syyllä. Painu vittuu, saatana! Lost the path.
Vitun dorka. Joo, joo, ja voita väliin. Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin sua ostaa seuraava samaa hintaa. Yhdessä hykysää kesää pilattu. Radan varren metsään kaljat piilotettiin. Mä katsoin, me oltu pitkä aika. Ja paljain takamukin Julia tervehdittiin. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän siltä vähän lihakirvestä? Voi et hyvä. Joku lukiolainen se parhaimmin maniski. No mä voin sanoa. No lähdetäänhän elämän risaaseksi. Mitä muistaa tytöreen hymyillä? Mut helppaa on, ja hän on eri. Helppaa on vähän. Ja noista päivistä ei oo kuitenkin. Mitä ei jaksa kattoo sun naamaa. Eihän toi oo vittu mitään, tottahan saattaa saa jokin paskahuusit ihan tarkkaan. Jos sinäkin kurja on. Kaat.
mä vittu vielä kerran tota saatana sormeen, niin vittu saa viimeinen kerta.
Thank you.
Ai, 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 ai. Sähtänä! Haista paska! Painu vittuu, saatana! Vitun dorka! Thank you.
Kyllä yks kyrvä syyllä. Mene vittuu! Thank you.
vielä yksi kyrvän syyllä. Painu helvettiin. Vitu mulla. En jaksa kattoo sun naamaas.
Tää kyllä yks kyrvän syylä. Oi vittu! Mene vittuu! Painu vittuu, saatana! Thank you.
Painu helvettiin. Voi saatana! Haista vittu! Mene säkin kotiin. Painu helvetti.